Tämähän on kärpäsen toukkia täällä meidän kebabissa. Viherkärpäsen. Viherkärpäsen, kerro nyt mitä sä syöt sieltä. Täällä on, no, tässä näkyy. Viherkärpäsen toukkia. No. Mä oon maksanut. En oo itse ostanut näitä viherkärpäsen toukkia. Se oli minä. No, kaveri maksanut Paa vittu se kamera. Ei, mutta olihan se pointtikin, mitä siitä johtuu. Tai siis mitä siitä seuraa, kun sä syöt ne toukat. Mitä sitä seuraa? Vittu riippuu. Oli sitä muuten, eikö se muista enää? Ei. Miten se meni? Kärpäsen toukkia. Viherkärpäsen toukkia. Viherkärpäsen toukkia. Jos sä syöt ne, niin mitä sitä seuraa? No vittu ripulihan sitä tulee. Joo, mutta kun niitä toukkia ei ole olemassa, niin mitä ei enää tuu? No, pikku paseja ei tule enää. Aa!